Me ollaan sun kotona ja siitä huolimatta mä haluan pyytää, että voisitko ystävällisesti ottaa noi gangsterilasit pois? Toki. Me voidaan kohdata ihmisenä. Sä oot ollut tuhma poika. Joskus joo. Pahan kerran. Mun kysymys on yksinkertainen. Onko sulla katumusta ja myötätuntoa tämän menehtyneen Jennan kohtalosta? On. Kyllä, siis myötätuntoa on Jennan äitiä kohtaan ja... Entä Jennaa kohtaan? Siis on. On. En mä sitä sano. Joo, mutta mulle tuli semmoinen olo, että sä niin suhtaudut edelleen siihen Jennaan vähän niin kuin hän ei ansaitsisi sun myötätuntoa. No hän on saanut mun myötätunnon joo, et ei siinä ole mitään niinku... Onko oikeasti? Kyllä, tietyissä määrin. En osaa sanoa, että kuinka paljon, mutta sitä on kuitenkin olemassa. Jennan äiti Stiina suree muun muassa sitä, että nyt hänestä ei voi tulla mummua ja tämä hänen sukulinjansa päättyy tähän. Eli hän ei enää saa lapsia, hänestä ei tule isoäitiä, koska Jenna ei enää ole. Kyllä, ja siis mä jonkun kärsimystä tässä jutussa ymmärrän, niin juuri Stiinan. No mihin se sua velvoittaa? No en mä osaa antaa parempaa vastausta muuta kuin sen, että olematta nyt lisäämättä sitä jatkossa. Jos mulla on kanttia tulla tänne pyytämään sinulta anteeksi väärää todistusta, niin mihin sulla pitää olla, Joel, kanttia? No tietysti siihen, minkä mä nyt olen jo aiemmin tehty ja me ollaan Stiinan kanssa niinku... Tokihan hän nyt ei varmaan ikinä pysty täysin anteeksi antamaan tai ainakaan vielä, mutta niinku, on kuitenkin hyväksynyt mun anteeksi pyynnön niinku mielellään. Mä haluan jo vähän korjata sun käsitystä, koska mä todellakin juttelin Stiinan kanssa eilen. Kyllä. Hän ei ole vielä kyennyt antamaan anteeksi. Mutta että hän on hyväksynyt, ottanut vastaan anteeksi pyynnön, on edes kuunnellut minua ja niinku ilmoittanut, että niin. Mä haluan vielä puuttua tuohon sun tapaan pyytää anteeksi. Sä turhaan jo kevettelet sitä. Musta olisi parempi, että sä menisit voimakkaammin ja rehdimmin siihen katumuksen tilaan, kun sä pyydät Jennan äidiltä Stiinalta anteeksi. Pystyy hän antamaan sinulle koskaan anteeksi tai ei, niin hän ansaitsee sen, että sä siis vilpittömästi koko rupisesta sydämestäsi pyydät häneltä anteeksi. Koko mustan sydämeni pohjasta, kyllä. Toki mä olen se jo tehnyt, mutta ehkä se on parempi nyt, kun hän näkee myös minut niinku samalla. Tee se. Eli olen erittäin pahoillani kaikesta tuomastani lisäkärsimyksestä tämän itse teon jälkeen, varsinkin Stiinaa kohtaan, mutta myös Jennan muita sukulaisia kohtaan ja Jennan ystäviä kohtaan ja kaikkia kohtaan, joita Jenna nyt on jollain positiivisella tavalla kerinyt koskettaa lyhyen elämänsä aikana. Hei, minkä takia sä menit sinne Jennan muistosivuille häpäisemään sitä hänen muistoaan? No tää on se, mitä mä nyt ainakin kadun. Se oli kyllä niin ajattelematon temppu Jennan äitiä ja ystäviä kohtaan kuin vaan olla voi. On ollut esimerkiksi tämmöinen väite, että sä oot uhannut häpäistä Jennan hautaa ja on pyydetty lähestymiskieltoa Jennan haudalle. Siis ei, se on ihan totta. Se on tätä samaa Siis mikä on totta? Että olen uhannut näin tehdä ajattelemaan. Häpäistä Jennan hautaa? Niin, netissä yhdellä kommentilla erittäin ajattelematta joskus, olisikohan ollut joskus aamuyön tunteina nukkumatta ja katkerana. Mutta nyt mä olen voittanut katkeruuteni. Mä mietin tänne tullessani, että teemmekö me oikein. Että onko tämä oikein? Oikein ketä kohtaan? No nyt katos. Tuolla netissä on ihmisiä, jotka ihailee tätä sun rikollista imagoa ja siihen liittyvää maailmankuvaa. Siellä on siis, sulla on seuraajia. Toki. Mä pelkään, Joel, että tuolla on ihmisiä, jotka syystä tai toisesta katsoo, että tässä on jotain romantisoitavaa tai jotain, mitä voi omassa häiriötilassaan ihailla. Sä tiedät, siellä on ihmisiä, jotka ihailee niitä ihmisiä on paljon. Mä Eikö tiedän, niin? Kyllä. Ja siis toki eri ihmiset ihannoi eri syystä. Osa ihannoi mua sen takia, että ne näkeekin, että mähän olenkin nimenomaan päinvastoin paljon enemmän ihminen kuin moni muu. Mutta siellä on myös ihmisiä, jotka ihannoi rikollista elämäntapaa ja sinä olet heille symbolisilla. No ilmeisesti kyllä, mutta...
Taitaa aika nuorta ihailijakuntaa pääasiassa olla. Toki myös aikuisia mahtuu joukkoon jonkun verran. Hei, sitä suuremmalla syyllä ne on nuoria. Eilen lähetit mulle kuvakaappauksen, jossa... Linkin, jossa... Niin, no joo, kuitenkin. No ja väitetysti kuitenkin kolmasluokkalainen poika on koulussa halunnut pitää esitelmän Joellilosta, joka on hänen idolinsa. Niin, kertomansa mukaan kyllä näin. No eikö tämä ole kauhistuttavaa? Ei. Mitä helvettiä? Jos hän ihan noin minun oikeasta syystä. Minusta se on kauhistuttavaa, jos kolmasluokkalainen poika ihailee ihmistä, joka on noussut kuuluisuuteen henkirikoksen takia. No ensinnäkään me nyt ei tiedä, että vaikka kyseessä olisi ollut joku pilailijakirjoittaja. Ja siksi toiseksi, vaikka hän olisi ihan täysin aito ihminen, niin ethän sinä, Jari, tiedä hänen motiivien ihailla minua. Et sä tiedä, että onko se juuri se niinku, rikollinen menneisyys vai onko se nyt jotain muuta? En tiedäkään, yhtä vähän kuin sinäkään. Niin. Mutta ymmärrätkö mun huoleni perusteen? Mä kuulen sua, niin kuuletko sinä mua? Kyllä, osaksi ymmärrän, mutta mä olen esimerkiksi täysin absoluutisti, mä en käytä mitään päihteitä, mä kannustan muutenkin rakastamaan lähimmäistöään ja niinku, en mä nyt ole huonoin mahdollinen esikuva nuorelle. Susta voisi tulla oikeastikin esikuva, mutta se tarkoittaisi esimerkiksi sitä, että sä systemaattisesti ja julkisesti ohjaisit tätä sun seuraajakuntaa pois siitä rikollisen elämän ihailusta. Ettei siellä kukaan kulje sitä polkua, joka johtaa semmoiseen elämään, josta sä olet joutunut kärsimään. Ihmisten tulee noudattaa sydäntään ja järkeä. Se on ihan toissijasta, ei sydämen noudattaminen voi olla sitä, että rikkoo toisten ihmisten oikeuksia ja koskemattomuutta vastaan. Ei sydämen kuuntelua ole se, että kuuntelee viettejään. Sydämen kuuntelu on sitä, että etsii sen tien, jossa voi palvella muita ja lisätä valon määrää maailmassa. No juuri sitä mä haluan tehdä. Kiitos. Ja mä toivon, että sä käyttäytyisit siellä netissä näin, jotta ei kukaan lähtisi sille tielle, joka on maksanut sinulle kohtuuttomasti, Jenna Lepomäelle kaiken. Ei se ole hyvä tie. Joo. Kyllä. Ja siellä netissä voitko lopettaa perseilyn? Siis sen mä olen lopettanut jo hyvän aikaa sitten. Mutta myös lopettaa näiden seuraajien kiihottamisen. Tiettyihin asioihin tulee kiihottaa. Mutta ei rikollisuuteen, ei väkivaltaan, ei lähimmäisiä vastaan, ei vihaan, ei uhoon. Ei, mutta kaikkeen hyvään ja kaiken kyseenalaistamiseen. Joo. Ettei vaan joku kolmasluokkalainen eksyisi. Niin. Hirvitti tulla tänne, mutta sinä olit sanasi mittainen. Tietysti. Myös sinä olit. Kiitos tästä kyseenalaisesta haastattelusta. Ymmärrän kaikkia, jotka kipuilevat tämän haastattelun tekemistä ja esittämistä. Ja niin minäkin tein. Ja sen takia pyysin arvostelukykyapua ihmiseltä, joka on omassa arjessaan tämän tyyppisten asioiden kanssa tekemisissä.